Palaatko taas? Joo. Joo, mitä palaat? Black Opsiin. Niin, Black Opsiin! Olis voinut kutsua kaverin, mut kun en mä oikein jaksanut. Mut nyt se alkaa katoa, niin pistä se Black Opsiin pois. Mitä Black Opsiin on? Saaks huomioon? Kehdissä. Alkaas Black Opsiin. Wow! Kaveri ja mä pakosit taas harvoin voitetaan. Ei joina mua mukaan hän ei voi taas. Onnines tappaa luuserit, kaveri ei kiinnostaa. Hui Tomi! He lainat mulle Black Opsin. Silviä ei usko en, kun sitten teki sen täydellisen Mortar Strikein. Se tappoi viis tyyppiä, kun sitten teki sen täydellisen Mortar Strikein. Wow, Mortar Strikein. Wow. Pari viikon jälkeen kaikki Black Opsin unohtaa. Ja pelaankin jo luusereitten kaa. Silmiäni usko en, kun se tyyppi teki sen täydellisen. Mortar Strike, yeah, yeah. Ja se tappoi viis tyyppiä. Kun sitten mä teki sen täydellisen Mortar Strikein. Wow, Mortar Strikein. Wow.